Terve! Sitten jatketaan noitten levikkeiden kanssa ja koitetaan saada tässä jaksossa ne asennettua paikalleen sillä lailla, että ne olisi paikallaan ja no renkaat olisi paikallaan ja näkisi vähän, että minkä näköinen tuo auto tulee olemaan. Mahdollisesti jopa Pohjanmaallissakin. Mutta ei siinä. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Viime kerralla minä jäin siihen tilanteeseen, että minä sain soviteltua tämän sopivalle kohtaa. Minun mielestä ihan hyvällä kohtaa nyt olemassa, vaikka se nyt ei menekään täältä tätä linjaa myöten ihan täysin. Se ei tarvitse mennäkään. Mutta tässä on hyvällä linjalla ja tuo kiinnike jääpi tuonne nätisti tuonne alle. Se on luultavasti on vielä semmoisessa kohtaa, että siinä pystyy porraa reiä ja laittaa niittimutterin. Nyt seuraavaksi pitäisi porata 5 mm reijät, laittaa niittimutterit, jotka vaatii 7 mm reijän, eli niille reikä. Ja mulla ei ole sitä spesiaalityökalua, millä ne saisi laitettua, niin täytyy nyt kokeilla asentaa vaan pelkästään mutterilla ja prikalla ja pultilla ne sitten. Saa nähdä, onnistuuko. Mutta ei siinä. Pitää alkaa porrailemaan. No niin, siinä on yksi. Sitten vaan. 4 vielä. Sitten kaikki kunnossa. Levike ja rengas on nyt paikallaan. Puottaa pitäisi aika paljon vielä ja meikäläisen tolopista varmaan loppuu jo varaa. Elikkä niitä ei saa enää alaskäsin. Menee ajoinominaisuudet ihan kakaksi sitten sen jälkeen, jos sitä vielä puottaa. Mutta nyt se on tavallaan laillinen systeemi. Ja mietin, että mitä minulle levikkeelle nyt tehdään. Että myös tuossa on vähän liian sisällä tuo rengas nytten noihin levikkeisiin nähden. Elikkä sitä pitäisi tuoda tänne käsin vielä aika reilustikin. Varmaan sen sentti. Ellei enämpikin, että se näyttäisi siistiltä. Tuo olisi ihan hyvännäköinen ilman tuota levikettä, kun se olisi tässä kylkilinjassa aika lailla kiinni. Mutta ei oikein voi mitään tällä hetkellä. Täytyy nyt käyttää kuitenkin katsastuksesta se ensiksi. Ja sitten miettiä, että mitä noiden kanssa tekee. Että tuopiko tuon rengasta tänne käsin vai ottaako levikkeet pois vai mitä tekee. Mutta tämä nyt ainakin katsastusta varten pitäisi olla ok. Joten sitten siirrytään tuohon eturenkaan puolelle. No niin, nyt on kaikki renkaat paikallaan, mikä kävin tuossa ajamassa sillä vähän, että se laskeutuu oikeaan kohtaan. Ja tämän puolen rengas tai korkeus alkaa olla minun mielestä ihan suht koht ok. Sitä ei ihan hirveästi enää pysty laskemaan, koska jos ajattelee, että tuossa tilaa, niin ei niin hirveästi ole. Että ehkä sitä sentin voi vielä siitä puottaa. Ja nuo takarenkaat olisi paljon paremman näköiset, jos ei olisi noita levikkeitä ollenkaan. Näyttäisi todella hyvältä minun silmään ainakin. Ja tuo mahtuu olemaan näköjään tuolla ilman rullaustakin.
se ei vastaa tuonne kaareen, tai se pikkusen vastaa, se pitäisi rullata, vaan se lippa siitä, niin kuin rullasin tuon toisen puolen, niin silloin se ei vastaa. Ja tämän puolen eturengas näyttää paljon paremmalta, se on paljon paremmassa kohtaa, mitä se on tuolla toisella puolella, koska tällä puolella on taas kamperi ihan päin seiniä, kuten näkyy, niin se on ihan näin tuo rengas. Nyt täytyy säätää tuo kamperi nyt suoraan, tai suht suoraan, niin se näyttää paljon paremmalta. Ja sama juttu näiden takapuolen kanssa, eli täältä puolelta tätä takkaa näkee paljon paremmin tuon, että kuinka paljon sitä rengasta pitää tuua tavallaan tänne uloskäsin vielä. Ja mie en tiedä, että oliko tässä synkrossa nyt tuo kamperin säätö myös tällä takapuolella. Jos se on, niin mie tuon tuota rengasta pystymmäksi, niin se tuopii myös sitä tänne käsin tuota yläreunaa, niin silloin se ei mene niin tuonne syvälle. Ja se on luultavasti paljon parempi ajo-ominaisuuden kannaltakin, kun se ei ole näin tuo rengas niin paljon tuolla. Mutta ei siinä. Meillä on nyt säätelemään, tai oikeastaan säätään tämän puolen nyt seuraavaksi kiinni tuon levikkeen tuohon. Sen kanssa oli pikkusen enemmän työtä. Siinä oli vähän eri kohdassa tuo kiinnikke, mutterin kohta, mikä on tuolla, tai se reikä, reän kohta. Täytyy se nyt laittaa sitten siitä kuntoon. Ja samoin kuin tehdä, tuo nyt on siinä kohdassa, mihin se pitäisi laittaakin, ja siihen vaan tehdään reijät ja pannaan nuniittimutterit, ja sen jälkeen se pitäisi olla ok. Olisi laitettu loputkin niittimutterit tähän lokasuojaan, ja tämä minun työkaluni, tämä ei ole kyllä mikään paras mahdollinen laittaa noita. Ihan turhaa aikaa kuluttaa, ja no toisaalta säästää siinä rahaa, se maksaa jonkun 50-60 euroa se pihtisysteemi, mutta jos on aikaa värkätä, niin mikä siinä, ja hermoja. Hahmottelin siihen paikat, missä mä ajattelin vettää hiontavärin noihin. Olipa kohtuu homma. Huhhuh. Ei ole mikään niin ihan napsia kops laittaa noita levikkeitä ainakaan. Noita levikkeitä, en tiedä sitten onko muut levikkeet ehkä helpompia laittaa. Tuohonkin tämän puolen kuskin puolen takalevikkeeseen piti tuon verran taittaa. Eli joku 7 milliä aukasta tuolta, että se meni kunnolla. Mutta nytpä ne alkaa olleen siinä vaiheessa, tavallaan loppuvaiheessa, että ne olekko alkaa maalailemaan. Hiontaväri, hionta ja maalipintaa, ja sen jälkeen ne pystyy periaatteessa ruuaan kiinni. Ei ne vieläkään täydellisesti istu, mutta istuu ne sen verran hyvin, että minä ne nyt laitan paikalleen. Säädän tuon auton tavallaan kuntoon sillä, että se on tarpeeksi matalalla ja renkaat on oikeassa kohdissa, ja sitten jossakin vaiheessa, kun aikaa antaa se enämpi, niin voi sitten hifistellä nuo sillä niin viimeisen päälle kuntoon. Mutta nyt ne saa olla.
nyt meillä on maalaamaan. Tietenkin menen varmaan puhistan ensiksi ja puhistan, puhaltelen muutenkin kaikki pölyt pois tästä, mutta eipä siinä. Kylmä, hyi. Viikko on mennyt nyt siitä, kun minä olen maalannut nuo levikkeet ja niistä tuli ihan ok. Ne on nyt pohjamaalissa tosiaan ja saa olla pohjamaalissa, kunnes mulla on aikaa sitten alkaa niitä maalaamaan pintaväriin. Ne vaatii hionnan ja sen jälkeen pintamaalin ja lakan päälle. Niissä ei hirveän kauan aikaa mene, kun ne suhauttaa maaliin, mutta tällä hetkellä mulla ei ole siihen aikaa eikä oikein tilojakaan. Nämä tilat on, mutta mie en voi nyt Audia viedä tästä ulos. Mie toisin nyt sisälle takaisin. Niin mie en kehtaa täällä nyt alkaa maalaamaan. Käyn varmaan tuossa velipojan tykönä ne suhauttamassa sitten jossain vaiheessa. Mutta niistä tuli ihan ok. Ne minun mielestä sopii tuohon autoon ihan hyvin. Kunhan ne vaan on korinväriset takapuolelle. Kuten näkyy, niin vaatii aika paljon myös renkaan ulostuontia, että kamperin säätöä, ja kamperia ei pysty säätämään. Tällä hetkellä siihen saa semmoisen kitin, jolla pystyy muokkaamaan tuon taka-akseliston semmoiseksi, että sen siihen pystyy säätämään kamperit ja harjoitukset, tai mitkä ne nyt on, onko se aurauskulmat. Niin mie tajan tilata, se makso Saksassa 120€ plus 15€ postit, niin se ei minun mielestä ihan hirveän kallis paketti ole, ja niitä nyt ei vaikuta alkaa siihen hintaan itse tekemään niitä palikoita. Pelkät pultit jo makso tyyliin 20€ melkein kappale, ei nyt ihan, mutta olisiko ollut 15€ luokkaa, niin ei vaikuta alkaa tuota itse värkkäämään niiden kanssa. Ja siitä tuli kuitenkin ihan alkuperäispulttit mukana, eli olikohan ne nyt A6 Audista vai mistä ne oli. Mutta joka tapauksessa. Nyt kuitenkin lopetellaan tämä tähän näin, ja jossakin vaiheessa sitten maalaan ne, en tiedä milloin. Mutta nyt on jo perjantai, ja me on tuonut Audin sisälle takaisin. Me ollaan nyt sitä varmaan tänä viikonloppuna värkkäämään, ja siitä tulee varmaan sitten seuraavaksi jonkunlaista jaksoa kuitenkin. Mutta ihan täysin varmaan en ole mitään sen kanssa tekemään, mutta jotakin aletaan hommaamaan. Mutta ei siinä, tämä oli tässä. Eipä siinä muuta kuin tältä kertaa. Morjes!